Vai mitä? Niin. Mutta minäpä sanon nyt virallisesti hyvää huomenta. Ja tervetuloa minunkin puolestani tähän tämän aamun webinaariin. Ja olemme tosiaankin luvanneet, että nyt käsitellään palauteasioita. Ja sitä, miten johtoryhmässä palautteen avulla sitten rakennetaan tähtijoukkuetta. Joo. Ja mitäs meillä on tänään tiedossa? Toki paljonkin asiaa, mutta itse asiassa ennen sitä, niin kyllä mä kuitenkin nyt ehkä sen verran, vaikka tässä osin tuttuja ollaankin, sä oot kuitenkin aikataulun isäntä. Sinäkin isäntä kysymään. Yritysvalmentaja, kouluttaja, konsultti, toistakymmentä vuotta alalla voisi sanoa, että olen päätynyt kaikenlaisiin myrskyisiin projekteihin rakentamaan sitä yhteistyötä. Kasassa pitämistä, kun laiva napisee. Ei se tässä ole edessä tämä yhteisen myrskyssä. No, kirja kuitenkin, joka tässä nyt on taustalla meillä vahvasti ajattelun tukena. Eli intensiivinen prosessi takana viime vuoden aikana ja sitten nyt hedelmiä niistä ollaan keräämässä ja myös teillekin jakamassa tänään siitä sitten päällimmäisiä. Teknisestä kuviosta. Aivan. Hyvin samaa kaliberia, eli kovasti yrittää niin johtoryhmien kanssa auttaa sieltä sitä napisavaa laivaa jotenkin löytämään niin se suunta, johon kaikki yhdessä lähtisi kulkemaan ja sitä työtä tässä 15 vuotta ainakin on tehty. Ja muuten hei siis vielä, hei hyvä yleisö, mehän olemme oikeasti hyvin vakavia, mutta tämmöisessä webinaarissa esitämme tällä kevyttä tyyliä. Taustalla meillä on tosi vakavaa asiaa, muun muassa tässä kirjassakin esiintyviä asioita. Kyllä. Heidi Ruotto on taustalla teknisenä tukena, että jos tulee jotain ongelmia teknisesti, niin ei muuta kuin sinne, sieltä löytyy se kysymys palsta sieltä oikealta alakulmasta tai miten sillä itse kullakin onkaan se palkki, mutta heille voi laittaa muita kysymyksiä. Sitten oikeastaan voitaisiin mennä vähän niin kuin eteenpäin. Tekniikasta vielä se tärkeä huomio, niin, että me emme, voitte puhua siellä mutista ihan vapaasti mitä vaan. Siellä on tuo chatti, johon voi sitten lähettää. Jos on teknisiä ongelmia, Heidi koittaa puuttua niin nopeasti ja me Vesan kanssa sitten tartutaan sisältökysymyksiä kommentteihin. Ja aina siinä kohdassa, kun se on sopivaa tai siinä kohdassa, kun me huomataan. Just näin. Hyvä. Niin, siellä vilahti vielä, että esityksen jälkeen voi ottaa vielä soittaa mulle tai Vesalle. Että kyllä. Vesa tosin on kiinni vähän aikaa toisessa webinaarissa, mutta saa kyllä muassa kiinni. Kyllä. Mutta nämä tunti noin about, miten se kulkee, niin me vähän viritetään ensin teille tähän tähtijoukkueen ajatteluun. Ja siellä sitten keskitytään tänään nimenomaan tähän palautekulttuuriin ja jaetaan kokemuksia siitä, että kuinka johtoryhmän palautekulttuuri, sen elävöittäminen tapahtuu ja minkälaisia käytännön keinoja siihen voisi olla. Eli tosi vaikea aihe on tämä. Se on totta. Se on oikeasti vaikea aihe. Ja jotenkin sellainen kestokysymys, että kaikki tietää, että joo, pitäisi antaa palautetta, mutta jotenkin sitä ei ole tuonne. Se on juuri sitä, kun me teoriassa tiedetään tämä asia, tämä on tosi helppo teoriassa ja käytännössä. Sitä ei harjoitella, kaikki mitä ei harjoitella, se on vaikea. Eli se täytyisi aloittaa jossain kohdassa ihan määrätietoisesti, kuin kuntourheilukin. Systematiikkaa ja tätä harjoitteluun altistamista, ja vaikka ei aina huvittaisikaan, niin silti näin se menee. Hyvin sanottu. Kiitos palautteesta. Muuten tämä positiivinen palaute on aika helppo. Mutta rupeen sitten antamaan kriittistä palautetta. Odottakaa vaan, kun päästään tämän loppuun, niin saa nähdä, mitä palautetta annetaan. Joo. Mutta mennäänkö sitten tähän vähän niin kuin itse ajattelun ytimeen. Ja jos mä aloitan, niin täydennässä. Joo, teen näin. Se pääviesti oikeastaan tuossa kirjassa, yksi niistä keskeisimmistä viesteistä liittyy näihin kahteen käsitteeseen, eli primääri- ja sekundääri-tavoitteeseen. Itse asiassa nyt
Perutetaan vähän. Meillä oli heti ensimmäinen kysymys teille, ennen kuin aivan. me lähdettiin tähän, ja Oh. tämä vähän vaikuttaa meidän Joo. orientaatioon, niin tehdäänpä semmoinen pieni kysely siellä. Tämä liittyy ihan tuohon kirjaan, joka tuossa äsken vähän vilahti, vastatkaapas ihan vaan nopeasti sieltä, että onko tämä kirja sinun hyllyssä lukemattomana kirjana tai sitten muuten vaan sinne tulee nyt vastauksia, on niin kuin, eli vastatkaa vaan ihan reilusti, sinne vielä jokunen siellä vielä vastaa, niin nyt se onkin siinä, eli teistä siis 83% ei ole lukenut ja vain 70% on, eli okay. Hyvä tietää, niin silloin me otetaan vähän. Meillä on hyvä kiinni. Yleisö, koska kyllä. Siellä on myös kokemuksen ääntä hiukan taustalla. Ja sitten toisaalta myös ihan uusia. Kyllä, kyllä. Eli nyt palataan sitten tähän itse kysymykseen ja varmistan vielä, että se on nyt sinne suljettu. Tuleeks vaan? Yes. Niin. Eli primääri- ja sekundääritavoitteet on se ydinkäsitteet tuossa kirjassa. Ja se väite on se, että johtoryhmät käyttävät pääosin 90%+ ajastaan näiden sekundääritavoitteeksi kutsuttujen aiheiden käsittelyyn ihan siinä normiarkitekemisessään. Ja primääritavoitteet jää, voi sanoa, että lähes huomioimatta. Ja jos näin tapahtuu, niin sekä kokemus että myös teoriat osoittaa sen, että sitä ryhmän potentiaalista keskimäärin noin 40% ainakin jää käyttämättä. Eli jarru päähän. Niin, tämä on itse asiassa vähän niin kuin, jos katsotaan tuota tähtikuviaa, niin se on tähti, jonka ydin on ontto. Niin, aivan. Ja yhteistyö, jonka ydin on ontto, niin ei voi olla ihan huippuluokan. Jotenkin, jos ajatellaan nyt tuosta ontosta mielikuvaa, niin sehän on vähän niin kuin mätä. Pikkuhiljaa se vähän niin kuin sitten rapistuttaa myös tuon kiinni. Tähti luhistuu. Sitten on musta aukko, joka syö kaiken aivan organisaation energian ja tulokset. Ja kyllä. Eli kannattaa siis oikeasti nyt kysyä itseltä, kun kohta kuulet, että mikä se minun ja meidän suhde on tähän primääritavoitteeseen. Mutta kohdetaan se vielä vähän auki, koska avataan noin sekundääritavoitteet ensin. Avaatko siitä? Joo. Sekundääritavoitteet, jos aloitetaan tuolta ylhäältä. Nämähän, nyt kun Vesa sanoo, että aika menee johtoryhmissä pääosin näihin sekundääritavoitteisiin, niin toki täytyy sanoa, että se on hyvä, että niistä huolehditaan, koska jos näistä ei huolehdita, niin on sekin niin kuin aika heikosti loistava tähti, jos sakara puuttuu. Eli ensimmäisenä ylhäällä palaverikäytännön, se tarkoittaa sitä, että on sovittu, kuinka toimitaan ja miten valmistaudutaan ja miten päätökset kirjataan, miten on seuranta ja kaikki nämä. Tosi tärkeitä asioita. Sitten tuossa noin kaksi oikea ja vasen sakara, ulkoiset sidosryhmät, sisäiset sidosryhmät. Ne on tärkeää olla työskentelyssä mukana. On päätetty, miten me huomioidaan ulkoisista sidosryhmistä. Varmasti useimmilla on se tärkein ulkoinen sidosryhmä, asiakkaat. Että onko asiakkaat mukana meidän päätöksessä? Kysytäänkö me, miten tämä vaikuttaa asiakkaisiin? Ja sitten tuota sisäiset sidosryhmät, siellä se, yleensä se tärkein on yrityksen henkilöstö, kysymys, miten me päätetään niin, että meillä mukana olevat ihmiset, että se porukka pelaa tämmöisten päätösten hyväksi. Ja sitten tuolla alhaalla vasemmalla on suunta, eli tarkoittaa sitä, että meillä on sovittuna se suunta, mihin tätä organisaatiota ja mihin tätä johtoryhmää kehitetään. Kyllä. Mikä on se kehittyminen ja yhteistyön suunta, mihin me halutaan tätä viedä, jotta meistä tulee se tähti. Ja viimeisenä nämä onnistumismittarit. Eli mistä me voimme päätellä, että tämä johtoryhmä on onnistunut siinä omassa työssään. Ei vain näin, että me katsotaan tuloslaskelman viimeistä riviä ja tämän tyyppisiä, vaan myöskin, minkälaista palautetta me saadaan aikaan, miten reagoinnit tulee ihmisiltä ja miten me itse keskenämme koetaan, että nyt
tämä sujuu. Nyt me niin kuin keskustellaan oikealla tavalla oikeista asioista. Kyllä. Esimerkiksi näin. Joo, ja hyvin jotenkin sen niin kuin erottaminen, että varsinkin jos on ihan se yrityksen ydinjohtoryhmä, niin vääjäämättä kyllä yrityksen ydinjohtoryhmä miettii ja on käynyt läpi sen, mitä se yritys on. Aivan. Ja mikä on sen tavoite ja missio ja visio ja niin päin pois, se strategiakin. Mutta se, että miten se johtoryhmänä, niin jotenkin sen erottaminen on ihan keskeistä. Jos halutaan tulla tähtijoukkueeksi, toki jos ei haluta. Niin, jos se on vain se raportointiporukka, niin, jossa käydään esittämässä se teatteriesitys, niin, jota johtoryhmän kokous. Juuri näin. Aivan hyvä. Ihan tervetuloa sinne. Tervemenoa. Avaruuden pimeisiin on aukkoihin. Heikotti. Joo. Mutta tosiaan se keskellä on kuitenkin se, tällä hetkellä vielä ontto tai tyhjä kohta, mutta sen niin kuin primääritavoitteen funktio on kuitenkin äärimmäisen keskeinen. Ja nyt tällä me ei olla oikeastaan sanomassa se, että tarvitaan siis molempia. Että nämä on erittäin tärkeitä juttuja, ja vaikka näihin se huomio meneekin, niin nyt on kyse siitä, että hei, otettaisiko näitä muitakin elementtejä mukaan. Mm-hmm. Mitäs ne muut on? Siellä on oikeastaan kourallinen asioita, jotka nyt tässä on niin kuin ensiksi kuvattu näiden sanojen kautta. Aloitetaan tuolta erilaisuuden hyödyntämisestä ja konsultikompetenssista, eli idea siitä, kuinka hyvin se erilaiset toimintatyylit, erilaiset osaamiset saadaan niin kuin siellä esille. Ja ennen kaikkea osataanko siellä, kuinka käsitellään niitä vaikeimpia asioita, jotka vähän tuottaa sitä jännitettä siihen ja kipinääkin. Eli kyky ihan kuin niiden käsittely on huippujoukkueen tekijä. Yhteistyö. Tuossa puhutkin siitä tapani, mutta ehkä se pääviesti on siinä se, että on hyvä tehdä yhteistyötä jo kokouksissa johtoryhmän näkökulmasta, mutta ennen kaikkea sit se kokousten välinen aika, niin siellä on niin paljon potentiaalia saamatta, että sinne se systematiikka pitäisi lähteä rakentamaan näin huippujoukkueen, tähtijoukkueen näin tekee. Ja muutoskyvykkyys sit liittyy vain siihen yksilölliseen kykyyn jotenkin palauttaa sen niin kuin perusfokus olennaiseen silloin, kun muutos myllättää ympärillä ja miten se ryhmä kollektiivina sen tekee, niin se tarvii silloin vähän jakaa niitä omia vahvuuksia ja heikkouksia näin tavoin. Ja sitten meillä on tämä tämän päivänkin teema, joka liittyy palautekulttuuriin ja ei sitä kehittymistä tapahdu, ellei palautetta anneta. Mutta siihen mennään vielä vähän tarkemmin. Ytimessä on sitten... Ytimeksessä on luottamus ja sitoutuminen tästä voisi ehkä sanoa semmoisen lyhyesti vain toteamuksen, että luottamusta ihmisten välillä, johtoryhmässä on ihmisiä nimittäin, ihmisten välillä ei synny, jollei nämä ihmiset jollakin tavoin tunne toisiaan ja halua tutustua toisiinsa. Ja silloin, kun tutustutaan toisiinsa ja tiedetään niin kuin myöskin kollegan arvoista ja jotain muuta kuin se vain, että se luettelee numeroarvoja siellä kokouksessa, niin silloin aletaan niin kuin ymmärtää myöskin tätä erilaisuutta, joka on tärkeä elementti tuollaisessa johtoryhmässä. Sitoutuminen on helpompaa, kun tietää, minkälaisen joukkueen peliin olen tässä osallistunut. Ja onko se sitoutunut omaan peliin vai joukkueen peliin? Musta siinä on pääkuvio siinä. Mutta niin, kyllähän te sen tiedätte. Ainakin olette kokenut varmasti, että jos on se fiilis siitä, että nyt me ollaan kaikki samaan maaliin menossa. Onko siellä keskinäistä vääntöä ja agendaa, jota pitää yrittää selvittää, että mikä ihme tuossa kaverilla on, kun se vetää kohdaltaan ja toinen. Muuten heisi semmoinen käytännön havainto, että jos kysytään, että miten tämän tähtikuvion avulla voisi rakentaa luottamusta, niin vois sanoa, että puhumalla porukan kanssa yhdessä mistä tahansa näistä kohdista, niin me vahvistetaan keskinäistä luottamusta ja sitoutuminen lisää. Eli nyt mennään tähän palautekulttuuriin. Mennään. Ihan niin kuin... suoraan. Ja me ajateltiin, että vaikka tämä kysymys on vähän tämmöinen hyvinkin avoin, niin oltaisiin kiinnostuneet ensin vähän kuulemaan semmoisella kysymyksellä teidän kokemusta. Että kun ajattelet sitä omaa johtoryhmääsi, jonka jäsenenä olet tai jota vedät, tai jos nyt se ei ole johtoryhmä, niin ainakin se tiimi, jossa sitten toimit, niin mikä olisi se määrä,
näkökulman. Kuinka paljon sitä palautetta tulee? Ja kysymys kuuluu näin, että jos palaute on mitattuna vähän silleen, että on saaksita ei lainkaan vai oikeasti jatkuvasti, niin minkälaisella skaalalla se sun ryhmäkokemus sen palautteen määrästä näyttäytyy. Eli laittakaa sinne vähän ruksia ruutuun, niin katsotaan, miten te siellä näette toimintanne. Aika 75% äänestänyt ja vielä odotetaan se viimeinenkin ääni sieltä. 88% teikäläisistä äänestänyt, kun kanssa joku hakemassa kahvia. Ehkä. Eli antaa kuitenkin jo tämän niin kuin, eli aika lailla silleen niin kuin alakvartaalipainotteinen. Joo, mutta aika tyypillistä, että sanotaan juuri näin, että no joo, kyllähän meillä sitä palautetta joo on, mutta voisi olla enemmänkin, että siitä on sitä vaikutusta. Jatketaan sitten saman tien sen olemassa olevan määrällisen palautteen jälkeen, että no, osuu ja uppoo vai onko se täysin hyödytöntä, eli mites näette sen palautteen hyödyllisyyden, että jos se on selkeästi nyt pitää vähän ottaa nyt, menee vähän nyt silleen mustavalkoiseksi, elämä on välillä vähän mustavalkoista. Niin, jos pitää valita, niin kummalle kallistuu? Aika vihreitä on. Joo. Eli tuossa on, mä huomaan, että tuo pieni kirjoitusvedessä piti olla kehittävää eikä kehitettävää. Se on muuten sekin. Mutta ei se mitään ihmiset tulkitse ihan varmaan tämän. Kyllä, kehittävää. Kukaan ei ainakaan uskalla antaa itselleen silleen palautetta, että olisi täysin. Mutta joo, antaa siis, kyllä siellä hyvältä näyttää, saatte kaikki hyvät paperit. Eli määrää lisää, niin teillä on kykyä ja taitoa kuitenkin sitten viedä sitä ainakin sellaiset paperit. Mut joo, eli jos taas lähtökohta, että vähän liian vähän, ja sitten kuitenkin se kokemus siitä, että kyllä se vähänkin nyt on tärkeä, vaikkei se jotenkin olekaan aina näkyvissä, niin nyt on kyse sen lisäämisestä. Toki lisääminen vaatii myös sitten uusia taitoja ja myös niinku valintoja sen eteen, kun muistaa tehdä. Mutta niin. Joo, ja varmaan katsotaan, jos tuossa loppuvaiheessa vielä ehditään vähän sanoa jotakin positiivisen ja negatiivisen palautteen niin kuin suhteesta, mutta me puhutaan nyt tästä nimenomaan sillä tavalla, että hyvässä ryhmässä, johtoryhmässä, tähtijoukkuessa siellä on sekä positiivista että sitten sitä rakentavaa tai kehittämispalautetta. Kyllä. Et molempia tarvitaan ja nyt sitten me lähdetään, tässä alkaa ohjelma nimeltään Myytin murtaja, tervetuloa. Ja me käydään läpi, meillä on tuo numero 11 viittaa kirjan lukuun, se on luku numero 11 on nimeltänsä palaute antaa kehittymisemme siivet. Ja meillä on siinä luvussa muun muassa esitettynä tämmöinen 6 tyypillistä väitettä, mitä kuulee palautteesta sanottavan. Ja me otetaan ne, käsitellään ne 6 väitettä ja vähän keskustelun viedään nämä meidän näkökulmat siihen sitten niin ratkaisuina. Ja me aloitetaan jokainen väite sillä tavalla, että me kysytään ensin teiltä oma mielipide, että onko tämä niin kuin totta vai ei. Eli ensimmäisenä tulee väite, jossa sanotaan, että palautteen antaminen on esimiehen tehtävä ja pyydetään, mitä mieltä olette, onko se kyllä vai ei. Selvästi kansa on jakautuneella päällä. Tässä voisi näyttääkin vielä nämä tulokset. Okei, se meni aika. Nyt se kai pitäisi näkyä. Tältä se siellä näyttää. Eli 60-40. Joo, aika mieleen. Mitäs me nyt sanotaan sitten? No, tässä on aina hyvä sanoa tietenkin, että tämä on aika
ovella tämä meidän kysymys, että jos joku sanoo, että se ei ole esimiehen tehtävä, niin silloin kun suljetaan ikään kuin pois, että esimiehen täytyy tehdä muita hommia. Eli olitte oikeassa ne, jotka sanoivat, että kyllä, mutta jos tämä olisi niin kuin se ainoa totuus, että palautteen antaminen on esimiehen tehtävä, niin me vähän ollaan sitä mieltä, että tuohon pitäisi vastata, että ei. Kyllä se nimenomaan on, että ehdottomasti esimiehen pitää antaa. Ja esimiehenkin pitää antaa. Mutta kyllä jos tähtijoukkueeksi on mieli ja halu, niin silloin joka ikinen siinä ryhmässä on vastuussa siitä palautteesta ja sen palautteen antamisesta sitten vieruskaverille ja kollegalle. Ja myös esimiehelle tai sen ryhmän vetäjälle. Eli se on niin kuin iso ajattelun muutos, vaan niin tähän törmää jatkuvasti, että niin kuin sen johtoryhmän jäsenen roolissa oletusarvo on se, että esimies on se, joka pitää tai puuttua sen ihan kaverin toimintaan. Se aina noin pitkään tuossa puhuu, että ollenkaan pitää huolta, että jos sai vain 5 minuuttia aikaa esitellä, niin taas se tekee sen varten esityksen. Mutta eihän minä siitä voi sanoa, koska kollega voi loukkaantua, jos minä sanon. Että kyllä sen kuulisi tuon pomon sanoa sille. Just näin. Että sen tehtävä, sillä maksetaan siitä, että se loukkaa ihmisiä. Kannattaa, mutta laittaa uusi kriteeri, tämmöinen bonusjärjestelmä. Joo. Ihmisten loukkaamisosaaminen. Joo, mutta mä uskon, että kaikki sai kiinni tästä ideasta, että kyllä palautteen antaminen on jokaisen ryhmän jäsenen tehtävä. Mennään kakkoseen. Väite on tossa, ja nyt saatte samalla lailla laittaa siitä sitten arviot peliin. Eli onko kriittinen palaute kahden kesken ja positiivinen ryhmässä väite totta vai tarua? Jännä paikka, kuinka oikein vastaajien kesken arvotaan. Paikka johtoryhmässä. Täälläkin jakaantuu. Aika jännä. Kyllä, äänet on tässäkin voitolla. Joo, ja nyt voisiko jo close. Joo. Siellä nyt no niin, 64. Tasasta, eli näin niin vielä todennetaan teillekin, että se on siis 60-40 se vastaus. Ja mitäs? Me ei ole sanoa, että kansa on niin kuin taas väärässä. Kyllä, myytin murtajat sanoa, että ei. Oikea vastaus on aivan absoluuttisesti ei. Ja ei tietenkään aivan absoluuttisesti. Mutta niin kuin sanotaan, että tämä on se kuvio, minkä takia helposti tähtijoukkueeksi ei myöskään kasveta. Kun ajatellaan, että se on nimenomaan vain tämä väitteen mukainen toiminta. Mutta sitten se tila ja se joukkue, joka aidosti uskaltaa ruveta harjoittamaan sen palautteen antamista, siis kriittisen palautteen antamista siinä ryhmässä, silloin alkaa tapahtua ihmeitä. Toki siinä on se pieni vaara, että sitten tulee takapakkeja. Mutta tämä takapakkien pelko estää sitä ryhmää koskaan käyttämästä sitä. Tätä oppiahan tässä 90-luvulta asti on niin kuin kaikissa vuorovaikutusvalmennuksissa ja palautteen harjoittelun valmennuksissa niin kuin on jauhettu. Et juuri menkää kahden kesken kriittinen ja positiivinen ryhmässä, mutta ennen kaikkea kriittinen palaute, niin suurin osa kriittisestä palautesta pystytään antamaan sen johtoryhmän sisällä, jos näin halutaan. Ja tässä on siis tärkeää tietysti huomata, että jos johtoryhmässä on vain sitä kriittistä palautetta, niin se ryhmähän hajoaa sitten kyllä ennen pitkään. Mutta kun siinä ryhmässä on samanaikaisesti myös olemassa sitä myönteistä palautetta, että miten niin kun sä toimit hyvin ja sinä sitä ja me yhdessä tätä, ja että tätä kohtaa täytyy parantaa ja sun pitää ryhtyä puhumaan selkeämmin, Vesa. Ei, tämä Vesa puhuu selkeästi. Mutta joka tapauksessa, kun sitä on sitä kaikenlaista palautetta riittävästi, niin silloin se kriittinen palaute ei siellä niin kuin aiheuta sitä se ryhmän hajaantumista tai negatiivisia vaikutuksia, vaan se lujittaa vaan yhteistä. Kyllä. Hyvä. Mennään seuraavaan väitteeseen myytinmurtajien keskellä. Yksilölliset johtamispalautteet, eli liittyy näihin 360-180 erilaisiin palautteisiin, joita paljon tietysti tuolla johtoryhmissäkin
ihmiset ovat tehneet, niin ne ovat henkilökohtaisia, on siis väite. Ja siitä saatte nyt sitten laittaa oman mielipiteenne taas mustavalkoisen arvioinnin kerran. Kumpas mieltä olette? No, on hyvin tehty kysymys, aina kansan ääni jakautuu. Kyllä. Ei ole yksiselitteistä, ei ole. Ei vielä joku ehkä äänestää. Sieltä tulee. Okei, joku äänestää tyhjää. Joo, annetaan. Nyt se puoli minuuttia meni, niin meidän päälle. Nyt suljetaan se ja näytetään teillekin, että nyt meni 33 kyllä vastausprosenttia. Sitten 2/3 ei. No, miten niin kyllä tai ei? Mitä sanot? Kuulkaas, jos halutaan olla tähtijoukkue, niin meidän kantamme on ehdottomasti ei. Kyllä. Nimittäin se on kuitenkin sellainen, tämä on se nyt sitten 360 tai mikä tahansa nimeltään se arvio, joita johtoryhmän jäsenillekin niin usein tehdään nyt kaikki samaan aikaan, omilta ryhmiltään palautetta, kyllä, niin sen jakaminen ryhmässä, se on taas sitä, että me tutustutaan myös toisiin paremmin. Ja tuollaisen tiedon jakaminen, se on vahvasti askel siihen suuntaan, jolla viestitetään, haluan rakentaa luottamusta, luotan teihin ja haluan, että minuun luotetaan. Kaikki ne heikkouksinen, joista nyt noi mun tiimi esimerkiksi antaa palautetta. Kyllä. Ja kyllähän silloin, kun mä jaan sen mun oman saamani palautteen mun kollegani kanssa, toki se on aina riski vähän jakaa sitä, että mitä ne muut ajattelee, mutta harvoin se mun oma johtamiskäyttäytyminen tulee niiden mun vertaisjohtoryhmän jäsenten näkyviin. En sitä tiedä. Mm. Ei ole koskaan katsomassa, tai harvoin on katsomassa sitä, miten se kollega käyttäytyy tiimisen kanssa. Se on tosi tärkeä tieto, ennen kaikkea sen koheesion rakentamiseksi. Siitä oikeastaan viime kädessä kysymys. Joo. Toki myös itse, kun tavalla voisi varata sitten sua, kun sun palautteen on niin huono. Nyt tosta onkin hyvä ottaa, että juu, mun palautteen antokyky on huono, mutta ei se mitään, kun verrataan siihen, minkälainen palautteen antokyky sillä mun tiimillä. Eli otetaan tähän vielä vähän niin kuin tuolta vierestä tämä näin, että nythän sitten on ihan niin kuin oma lukuunsa se, että minkälaisia palautteita ihmiset suostuu antaa. Koska me ollaan törmätty tosi monesti myös tähän ilmiöön, että ihmiset sanoo, että ei kannata kertoa suoraan, mitä mieltä on omasta esimiehestään, koska kyllä se sen jotenkin kaivaa, että kuka se oli, ja sen jälkeen on uratie tukossa ja vaikeuksia tulee olla. Kyllä, eli tavallaan ei luoteta. Ei ole luottamusta siihen, että voisi antaa sitä palautetta ihan semmoisenaan. Mutta joo, eli mennään seuraavaan myyttiin tai väitteeseen. Eli annan palautetta, kun on sopiva hetki. Miten sen sitten itse kukin tulkitseekaan, niin laitakaa siitäkin nyt vielä sitten mielipiteenne esille. Eli mikä on se ajankohdan merkitys sen palautteen antamiseen? Siinä jälleen puoli minuuttia noin aikaa vastailla ja äänet taas sen jakautuu. Okay. Ja se on nyt jo kaikki vastannut ja nyt näytetään teillekin se tulos. Eli se on 70 kyllä vastausta ja 30, että ei. No niin. Kun mä olen nyt tämän kirjan lukenut ja oikeastaan vähän niin kuin kirjoittanutkin, täytyy nyt vaan sanoa, että kyllä jos halutaan tehdä ryhmästä, johtoryhmästä tähtijoukkue, niin vastaus tuohon on kuitenkin, että ei todellakaan ryhdytä odottamaan sopivaa hetkeä palautteen antamiseen, koska siinä on hirvittävä riski muuten, että sitä sopivaksi katsottua hetkeä ei tule koskaan. Juuri näin. Tämä on varmasti tärkein juttu. Totta kai ei voi antaa nyt palautetta silloin. Siis kesken lausetta. Niin, että pitää nyt ottaa tilanne huomioon, mutta se uskomus on siinä, että mä odotan sitä hyvää hetkeä. Ei sitä. Ei tule.
jos teillä on joku vähän erilainen kokemus, niin jakakaa ja laittakaa meille ja todistakaa se väite, että semmoinen uskomus pätisi, mutta ei toi mainita. Joo, ja tähän liittyy myös paljon siihen palautteen antamisen taitoon ja siihen palautekulttuuriin, jota ylipäätänsä on, että mehän pelätään myös sitä, että jos mä en osaa nyt heti sanoa sitä palautetta oikealla tavalla, ja se voi olla myös hyvinkin totta. Ja sitten kun mä jään odottamaan sitä sopivaa hetkeä, niin enpä edes tee sitä ensimmäistä harjoitusta, että miten mä antaisin tästä palautetta. Ja sen uhallakin, että se heti palautteen antaminen voi johtaa alussa, kun ei ole paljon harjoitellut sitä, niin voi johtaa sitten joskus niin kun ei ihan toivottuihin tuloksiin. Kyllä. Niin kyllä tämä niin kun matka tähtijoukkueeksi alkaa siitä, että palautetta ei pantata. Ja tämähän nyt koskee tietenkin nimenomaan sitä niin, että jos siinä palautteessa on jotain niin kriittisyyttä ja korjaamisen. Ei sitä tietysti kannata sitä kehumistakaan pantaa. No ei siis, se on tietysti yksi tapa harjoitella. Niin, että se on hyvin sanottu tuo pantaa, että heti sen palautteen. Palautetta ei panta. Joo. Ja varsinkaan positiivista, ja kyllä ne korjaavat palautteet, joku kannattaa aina kyllä esittää sitten mahdollisimman pian. Vielä pari väitettä jäljellä, mennään tähän. Tämä alkaa olla jo vähän ehkä. Kaikki on hyvin, kun porukka on hiljaa ja tyytyväisen oloista. Ollaan, että se on vähän rivivälistä, voi tulkita jotain ajattelua taustalla, mutta kunhan nyt kysytään, että ja ihmiset alkaa nyt oppia, kun kuuluu vastata ei. Aivan. Mutta sellainen palaute on se tämmöinen epäsuorakin palaute, että oppimista tapahtuu. Joo. Kyllä se on ihan selkeä tarina, eli sieltä se kaikki teistä oli. Ja todennetaan sen vielä tuosta noin, että se on se 100%. Ja näinhän se on, että ei se tilanne ole suinkaan niin, että hiljaisuus olisi myönteisyyden merkki, tyytyväisyyden merkki. Ei vaan ole. Ja tähän kyllä uskomukseen usein kyllä törmää, että esimiesroolissa oli ja ajattelee, että kun kaikki on hiljaa ja niin jo muissa oloissaan tai hymähtelee, niin siinä on kaikki hyvin. Ja sittenhän se menee juuri sillä tavoin, että jos mä vähän epäilen, että tässä saattaa olla vähän tyytymättömyyttä, niin mä menen kysymään sit ihmisiltä, onko kaikki okei? Ja sitten ne sanovat, joo, mitäs tässä, ihan okei. Ja sitten ajatellaan, että se oli palaute, rehellinen palaute, kaikki on okei. Ja tässä tulee niin mieleen tämä tämmöinen tärkeä palautteen pyytämisen malli jonka joskus jonkun ryhmän kanssa on kehitellyt tuosta hampurilaispalautteen vanhasta ja parjatusta mallista, joka menee ihan simppelisti näin, että jos sä haluat, porukka on hiljaa tyytyväisen oloista, niin sitten mennään kysymään, että hei, mihin sä oot tyytyväinen, missä sä oot tykännyt, missä me ollaan onnistuttu, mikä sujuu mainiosti, ja kysellään näitä niin kuin tälleen, että kerro nyt kuitenkin, missä tykkää, mikä toimii, jos on, mikä on parasta työssä. Jos siellä tulee vastauksia, että ruokatunti, niin siitä voi alkaa jotain päätellä. Ja kun ihmiset kuitenkin kertoo yleensä, että ne löytää niin myönteisiä asioita, kun päästään keskustelua alkuun näillä myönteisillä seikoilla, sitten kysytään, että no okei, mitä tässä kannattaisi nyt kehittää? Mitä kannattaisi parantaa, mitä muuttaa? Kyllä. Ja silloin alkaa tulla sitä palautetta, jota me tarvitaan siinä kehittämisessä. Ja tämä on tietysti myös siellä johtoryhmässä sellainen, että johtoryhmän on syytä aina kysyä itseltään, että mikä meillä menee hyvin, missä me ollaan onnistuttu ja mitä meidän kannattaa tehdä. Arvostavan arvioinninkin periaatteen mukaan. Vielä hei yksi palautteeseen. On reagoitava aidon intuitiivisesti. Ja otetaan siitäkin vielä systeemi näkyviin, mitä sä ajattelette. Nyt ihan intuitiivisesti ihmiset vastaa jo aika nopeasti. Joo, vielä 70% vastaa noin, ja nyt rupesi taas tulla vähän hajontaa. Enemmän laitetaan 1,5 minuuttia mennä, niin se on sitten näin, että
25-75 oli niin kuin tässä se tulos, ja sanoisin nyt Tapani vielä, että mikä on se oikea vastaus. Niin, kyllä nyt Myytinmurtajat ja Tähtijoukkue-kirjan kirjoittajat sanoo tuohon ehdottomasti ei. Koska jos me otetaan tuommoinen periaate, että mulle kaveri nyt sanoo sitten mitä tahansa, vaikka me nyt sanoo näin, että voisit valmistautua vielä huolellisemmin näihin webinaareihin. Ja mun niin kuin intuitiivisesti mun tulee mieleen, että voi Jumalan kautta, siis mähän luin tämän kirjan viime yönä kokonaan läpi, mikä sä oot niin kuin arvostelemaan mua tuossa valmistautumisessa, kun tiedän varsinkin miten sinä ja jotain. Tämä on niin kuin aito reaktio. Ja tämä on sellainen ilmiö myös, joka tulee usein meillä vastaan, että kun annetaan palautetta, joissa hiukan niin kuin vihjataan, että sinun kannattaisi vähän kehittää tämä toimintuisi, niin se tulee loukkaantuminen, jos se niin kuin intuitiivisesti puretaan tuolla tavalla ulos, niin kysymys kuuluu, että entä jos mä joka kerta, kun mulle sanotaan, niin mä sanon, että kuule, sä et tiedä kuule mitään, ja mä oon niin kuin tehnyt, ja sä itse oot sitä. Niin eipä kovin monta kertaa semmoiseen palautteeseen enää sitten lähdetä. Siis taustalla oleva ajatus on kuitenkin siinä, että palautteeseen liittyy aina tunteita, siis aina. Joo. Ja varsinkin se palautteen antaja, jos hän lähtee tunne edellä palautetta antamaan, varsinkin kriittistä palautetta, niin siinä voi olla, että vaikka se on kuinka aitoa, niin ei se kyllä aina hyvää tuota. Ja jotenkin se niin kuin oman systeemin hallinta, tietoisuus siitä, mitä mun päässä tapahtuu, ja tavallaan niin kuin sen kääntäminen, sen tunneen kääntäminen semmoisen hallittuun muotoon, että siitä se asia välittyy. Se ei poista sitä aitoutta, mutta se, että niin paljon niin semmoista huonolaatuista palautetta, jossa tunteet on niin kuin se liian isossa roolissa, niin näkee ja kuulee. Se on tietysti vaikea laji, koska varsinkin niin kuin miesvaltaisessa keskimäärin on johtunut vaikka miesvaltaisia, niin eihän miehet oikein tunteiden kanssa olla niin kuin jotenkin vahvoilla. Tähän se on yleistys, mutta kuitenkin. Joo. Ja tämähän on niin kuin yksi malli myös siihen, niin kuin, että kun palautetta on niin kuin ilmassa ryhmässä ja kun siihen reagoidaan, niin jotta se oma reaktio ei tulisi aidon intuitiivisesti niin kuin vastahyökkäyksen tai kiukun muodossa, niin se yksi malli on se, että silloin niin kuin sanotaan, että hei, voitko toistaa vielä, siis sä sanot siis, että minun valmistautumiseni, kuvaatko vielä vähän tarkemmin, mä kirjoitan ylös, koska tämä on mulle tärkeä. Ja silleen niin kuin ikään kuin lähtee ulkoistamaan sitä vähän ärsyttävääkin asiaa, että siis sanasta sanaa, mitä sanot, ja kun sitä ulkoistaa, vaikka todellakin kirjoittaa sen, että muistaa. Ja sen jälkeen sä pystyt myös niin kuin reagoimaan sillä tavalla sanomaan, että hei, kiitos, hyvä, että sanoit, nyt mä tiedän, että susta tuntuu tai näyttää tuollaiselta. Kyllä. Ja sen jälkeen se on sellainen palautteen antajallekin niin kuin helpotus, että kriittistäkin palautetta saa antaa, joskus jopa huonolla tavallakin, ja silti toi on niin kuin kaveri, joka aina on valmis ottamaan opiksi. Hieno astronautti. Hyvä. Eli tässä kuitenkin nyt astronauttiin asiantiltana kuusi väitettä, jotka luo sitten sitä ohjenuoraa sille, että kuinka se palautteessa tähtijoukkueessa tapahtuu. Eli jotenkin kaikki nämä oli siis lopulta vääriä väitteitä. Meidän mielestämme ja nimenomaan, jos halutaan rakentaa sellainen joukkue, jonka kesken vallitsee se huippuluokan yhteistyö, kyllä, niin silloin tätä palautetta on oltava paljon. Kyllä. Ja jotenkin se vielä kiteytyy hyvin musta tähän kuvaan, jossa toi vasemmalla puolella oleva kuva on sen niin kuin tyypillisen johtoryhmän kuva palautemielessä. Toki ehkä välttämättä hymy ei ole suupielessä aina, mutta joka tapauksessa esimies keskeisesti ne palautteet siellä niin kuin tapahtuu kahdenkeskisissä suhteissa. Tai sitten, että esimies on se, joka niin aina vastuussa antamaan. Ja tässähän on niin kuin hyvä huomata myös tuossa vasemmanpuoleisessa kuviossa, tuo yksi nuoli on paksumpi. Tarkoittaa sitä, että tämän esimiehen ja tämän yhden henkilön välillä on
vahvempi suhde ja siinä välissä sitä palautetta liikkuu molempiin suuntiin enemmän ja sitten noiden muiden kanssa tämä esimiehen suhde ei ole niin hyvä ja sitä palautetta ei liiku niin paljon. Eli sen takia se verkko, mikä sinne alkaa rakentumaan näiden vuorovaikutuspalauteviestien kautta tuolla kuvan oikealla puolella, niin se on se tavoite, että jokainen on vastuussa sekä antamaan että vastaanottamaan palautetta. Ja vielä minusta erityisesti, mikä Tapani äsken sanoi, on niin kuin hyvä niin kuin alleviivauksen niin kuin arvoinen asia. Pitää myös pyytää sitä palautetta. Oikeastaan se koko palautekulttuuri lähtee rakentumaan sillä, että yksilöt rupeaa pyytämään palautetta. Silloin se kynnys sitten antaakin on paljon pienempi, niin sitä kautta se vastaanottaminen taito kehittyy. Se on niin kuin ihan, voisi sanoa, lineaarinenkin prosessi loppuperässä. Mutta jos se pyytäminen jää ikään kuin kulttuurista jotenkin johtoryhmässä tekemättä, niin se on vähän vaikeampi sitten ne ohjeet antaa. Ja missä, millen ja miten ja kuinka ja koska siellä useissa ryhmissä on se johtoryhmä tai mikä tahansa, kun vallitsee kuitenkin jonkinlainen pieni kilpailuasetelma. Ja pienessä kilpailuasetelmassa on sitten vielä se riski, että jos mä nyt annan palautetta tuolle kaverille, niin se loukkaantuu siitä, kun mä tuun sen tontille, kyllä, ja sitten se alkaa sorkkia mun juttuja. Mutta sitten kun se käännetään niin päin, että mä pyydän, että niin. Hei kerro vähän, anna mulle palautetta tästä, mitä sä oot havainnut mun toiminnassa. Niin, ihan eri. Ja vielä sanoilla, mitä olet havainnut. Juuri näin. Aisti havainnut on se, mistä lähdetään liikkeelle. Joo, eli tässä vielä, jos muuten teille tulee hyviä kysymyksiä, niin laittakaa kysymyksiä tänne tulemaan, niin täältä löytyy aina vastaan. Ainakin palaute kysymyksiä. Joo, aina me sanotaan, että tuo on myytti. Kyllä. Okei. Mennään sitten vielä sitten eteenpäin, vielä, mitä tässä on meillä vartin verran niin aikaa jäljellä. Niin, nämä haluat on tuossa kirjassa yhtenä keskeisenä elementtinä jotenkin osoittamassa vähän sitä huomiota ja sormiakin. Ja väite on aika raju. Vähän niin, niin että 360-kulttuuri, tai ylipäänsä 360 on vähän niin kuin turhia kapismuksia. Ja 180 asteen palaute ja piirroperän parempi, mutta mennään siihen kohtaan. Mutta ylipäätään, jos olisi luottamus riittävästi, niin miksi ihmeessä me tarvittaisiin mitään teknisiä välineitä. Sehän palautettahan tulisi koko ajan ja sitä kautta mä saisin niistä peileistä ympäriltä, niin tiimiläisiltä, niin jonkunlaisilta vetäjän näkökulmasta, niin jatkuvasti sitä ohjaavaa ja tiedä missä mennään. Että se on niinku surullistakin vähän, kuinka paljon siihen niinku mennään sen raportin taakse ja sitten se jää yritetään. Ja kuinka paljon turhaa energiaa menee siihen, että kollegat arvioi kollegan johtamista, josta ei ole mitään käsitystä. Ei mitään. Tai jos esimies arvioi alaisesimiehensä johtamista, ei se ole koskaan sitä näin. Tai jos se menee katsomaan sit sen alaisesimiehensä edesottamuksia jossain tiimissä, sen dynamiikka muuttuu saman tien, koska iso johtaja paikka. Ei. Mutta siis aika palautekulttuuri olisi parempi ilman muuta. Mutta semmoinen myöskin, että kun jossakin paikoissa organisaatiossa on 360 raportteja, niin kun luetaan vähän niin kuin piru raamattua, niin kyllähän siinä on myös hyvä muistaa, että nämä kaikenlaiset arvioinnit ja raportoinnit, niissä on niin kuin tärkeintä se, että ne on yhteisen keskustelun apuväline. Niissä ne kysymykset on aina, kuitenkin niissä fokusoidaan yleensä ottaen aika merkittäviin yhteistyön vaikuttaviin tekijöihin. Jos niistä ruvetaan puhumaan, että onko meillä arvostusta riittävästi, tunnetaanko me tavoitteet riittävän hyvin, saako meillä palautetta ja niin poispäin. Se keskustelun herättäminen on kaikkein tärkein asia. Se on juuri näin. Ja muuten vielä sen keskustelun herättämisen ohella niin kuin toinen havainto on, että varmaan teistäkin jokainen on kuullut ja on niin kuin sitä mieltä, että niissä 360 palautteissa niitä numeroarvioita, että onko se 3,9 vai 3,8, niin se ei ole niin kiinnostava, vaan se, että mitä niissä avoimissa kommenteissa sanotaan. Että kun nehän on niitä oikeasti semmoisia keskustelun avaajia, kun se tulee kommentti, on se sitten plussalle tai miinukselle, niin kuitenkin se on se. Kyllä. Se, joka on sitä arvokasta, ja sehän on sitä palautekulttuuria, jota juuri
tähtijoukkueessa toteutuu tällainen, eli että me annetaan näitä avoimia kommentteja, että ei me sanota, että Vesa, mä antaisin nyt sun tämän aamun avausosiosta tässä, niin mä antaisin sulle 4,1. Ja sen jälkeen se oli siinä, enempää puhuta, että mihin tämä perustuu tämä arvio. Haluatko tietää, okei, mennään eteenpäin. No siinä lisää avoimia palautteita, niitähän saa parhaiten nimenomaan ryhmässäkin kysymällä, että hei, avoita palautetta, miten tämä tämänpäiväinen kokous meillä meni? Ja sitten kun sen kysymyksen heittää, niin sitten porukka on siellä, ei vastaa mitään, mitä se... Sitten sanotaan, että okei, ihan aluksi, että mikä tässä onnistui, mihin olitte tyytyväisiä? Ja kun suoraan kohdentaa, joo, Vesa, niin vastaa. Matti, Teppo. Kyllä, aktiivisesti vaan halutaan se palautteeseen. Jees, ja sitten tietysti vähän nemmoinen runollistakin tekstiä sinne tuli niin kuin laitettua kirjaan. Ja jotenkin se ajatustaso on kuitenkin se, että jokainen on vastuussa. Vähän se aikuisten hiekkalaatikko kuitenkin siinä johtoryhmässäkin kyseessä, että ei mä voi siirtää sitä palautteen antamisen, pyytämisen, vastaanottamisen vastuuta muille. Se on ihan minustakin, ei joku, vaan minä. Ja tuossa meillä tulee vielä yksi loppukysymys vähän myöhemmin, ja jotain vielä sitä. Mutta tämä on jo vihjeenä siihen kysymykseen, että jos olisit se joku, niin mikä on se pieni teko, jolla voit aloittaa sitä antamalla palautetta, kysymällä palautetta, niin että niistä ryhmän vuorovaikutustilanteista ja siitä yhteistyöstä tulee paremmin. Joo, sitten vielä oikeastaan aika uniikkikin juttu tässä, kun on havaittu johtoryhmiä paljon kiertäneitä, että johtoryhmästä puuttuu tai johtoryhmistä puuttuu yksi näkökulma siihen työkaluun, jotka voisi tätä palautekulttuuria elävöittää. Ja se lähtee sen ryhmän toiminnan palautekeskeisyydestä. Eli me ollaan rakennettu tämmöinen Systemic Leadership Pulse, SLP:ksi ristitty työkalu, ja ihan lyhyesti tähän vielä loppuun kuvataan sitä, miten se toimii. Eli ensinnäkin siinä on siis ajatus siitä, että se itsearvio, joka siinä jokainen ryhmäläinen tekee, niin se on se ensimmäinen askel. Eli kaikki nämä tähtijoukkueen sakarat ja sisikunta, niin tietyllä kysymyspatteristolla käydään läpi, ja siitä saa tosi hyvän lähtötilanteen sille kehittämistyölle. Eli se on niin kuin se ensimmäinen askel, ja se on hyvin turvallista, koska silloin mä en arvioikaan itseä enkä kollegaa, vaan se on se ryhmän kollektiivi, jossa se huomio on. Ja sitten kun lähdetään tietysti katsoa näitä tuloksia ja sen myötä sitten kehitystä keskustelemaan auki sitä, mikä siinä takana on, niin ne hajonnat, jotka tulee näkyviin, niin sehän myös sitten rikastaa sen keskustelun laatua. Ja tuossa nyt on yksi esimerkki siitä tähtikuvion yhteenveto graafista. Eli siinä tosiaan nämä kaikki osa-alueet on niin kuin mitattu, mitä mittauksen kohteena, ja keskiarvot tulee tähän näkyviin, se ykkösen 1-6 asteikolla, ja vähän niin kuin liikennevalomittarilla, tosin punaista todettiin, että ei viitti ihan punaiseksi laitetaan se harmaaksi toi tietyn kriteerin alle menevä tulos, niin näyttää hyvin sen niin kokonaisuuden. Ja sitten vielä tuo ydin tuossa on sen sitoutumisen ja luottamuksen tämmöinen summamuuttuja, että se skaalattiin se 0-100 asteikkoon ne kaikki vastaukset sieltä, ja sen myötä sitten saadaan niin kuin nopeasti semmoinen indeksi silleen, että miten sen johtoryhmä, se ihan sykkivä sydän, miltä se näyttää. Ja sitten siinä on vielä niin kuin kolme osaa, että tämä on tämä ensimmäinen taso, josta nyt juuri tässä kuvasin, eli se itsearviointi. Ja sitten hyvin tärkeä vaihe on tuo kakkosvaihe. Eli nimenomaan se, että kuinka se johtoryhmän kollektiivi näyttää, että miten se näyttäytyy sen ryhmän ulkopuolelle. Eli eri puolelle sitä organisaatiota. Ja sieltä haetaan sitten, sanoin 10 kysymyksen setillä, sitä mielikuvaa. Ja on asiantuntija, ihan työntekijätason mielikuvan luomista, ja sitten se keskijohdon mielikuvan luomista myös siitä johtoryhmän toiminnasta. Ja näitä kun on tehty nyt jo niin kuin lukuisia, niin kyllä se on järjestäjä, voisi sanoa, että aika iso herätys, kun se mielikuva on
hyvin ristiriitainen. Siellä voi olla sitä, että joo, eihän niistä kuulu eikä näy yhtään mitään, ne on jossain Oppilukornissa ja salaseuraaja ties. Mä niin juuri sanoin, että se on aika yleinen avoin kommentti on se, että salaseura. Kyllä, näin se on. Ja sitten toisaalta tietysti se yhtenäisyys tai epäyhtenäisyyden viesti, mikä usein tulee, että et ei todellakaan ole ryhmä, joka viestii, puhuu, toimii samaan suuntaan. Ja mikä sen tärkeämpi olisi, ainakin jos haluaa olla tähtijoukkue. Niin. Ja silloin sen herätteen saaminen on ihan äärimmäisen tärkeää. Eli erittäin niin kuin hyvä herätä, jos haluaa niin kuin nimenomaan sille palautteelle antaa aika turvallisenkin alkusysäyksen. Ja sitten jos sitä prosessia on niin kuin viety tällä vähän turvallisemmalla liikkeellä eteenpäin, niin tuo viimeinen taso on sitten niin kuin vielä olemassa, jossa sitten niin kuin jokainen arvioi jokaista tiettyjen, tuossa kirjassakin määriteltyjen, johtoryhmäläisen kompetenssin kautta. Ja siinä sitten tulee se henkilökohtainen osuus mukaan. Ja silloin päästään ei siihen, että esimies antaa sen palautteen, vaan se on vertaispalautte kaikille. Ja siinä on niin kuin paljon saamista sen kysymyspatteriston myös hyödyntämisessä. Eli hyvin tämmöinen niin kuin suositeltava kokonaisuus, ja kun mä sanoin vielä selventävän vielä, siis tuo kolmonen ryhmän jäsenen palaute johtoryhmän roolista, eli tarkoittaa nimenomaan sitä, että mä en arvioi toista johtoryhmän jäsentä, että minkälainen esimies hän on tai markkinointijohtaja, vaan nimenomaan minkälainen tämä kollega on johtoryhmän kollegana. Just näin. Ja se on ihan eri käyttäytymistä kuin liittyen olla esimiehenä. Joo. Kyllä. Eli ihan vaan tiedoksia ja siitä, jos haluatte lisää, niin meiltähän sitä tietoa saa. Ja ollaan oikeastaan tässä jo vähän kääntymässä loppusuoralle, että mitäs muuten tässä nyt sitten näköpiirissä on, ei pelkästään johtoryhmän kehittämisen kuvioista, toki siinäkin, mutta mitäs muuta, niin tässä on nyt useampikin elementti. Tässä tuo ensimmäinen on se, mistä tässä vähän tulikin jo puhetta, että kysykää lisää meiltä, niin päästään sitä teidän johtoryhmää ihmettelemään, että miltä se toiminta näyttää. Sitten meillä on tuo BIN-sysohjelmakin täällä Coaching Housen puolella rakennettu. Kerrotko siitä nyt ihan kolme lausetta? Mikä ihme on BIN-sys? No, voisiko sanoa vaikkapa näin, että se sisältää tuollaisen valmennusohjelman muodossa tämän meidän koko kirjan viisauden ja vielä vähän sen taustalla olevaakin viisautta käytäntöön vietynä sillä tavoin, että miten johtoryhmästä kehitetään se huippujoukkue, tähtijoukkue. Ja vielä erityisesti se oli vetäjän näkökulmasta. Nimenomaan, kyllä. Eli vähän sillä valmentavalla, putsaavalla filosofialla höystettynä. Systeeminen näkökulma vahvasti. Kyllä. Seuraava webinaari tästä meidän pari joukkueesta tullaan marraskuussa pitämään. Siitä saatte tietoa myöhemmin. Päivämäärä ei ole vielä jäänyt lukkoon, mutta noin kerran kvartaalissa näitä tullaan jatkossakin pitämään. Ja sitten tässä ihan lähellä olevia muutamisen veloituksettomia tai tilanteita, niin ollaan täällä Leppävaarassa, missä nytkin tätä lähetystä pistetään maailmalle, niin on vähän virtuaalikoutsaamisen niin kuin aamubrunssi tiedossa 17.9. heti aamusta. Ja siihen on sitten omat työkalunsa, joista sitten puhutaan silloin lisää. Tarjolla virtuaalisen. Niin, aika hyviä ja muuten. Sitten siitä eteenpäin kuukausi, niin päästään systeemisten menetelmien käytäntöön, eli on kovasti näitä systeemisten työkalujen kanssa puhasteltuja kirjaa ja kirjojakin kirjoiteltu, niin sen niin kuin testaaminen on sitten jotenkin tuossa niin kuin tiedossa aamulla heti 8:00 muutaman tunnin juttu. Ja sitten on sitten maksullistakin toimintaa tässä yhteistyössä Fondian kanssa, eli lakitoimisto Fondian kanssa. Ollaan järjestämässä tämmöistä työaikojen joustoihin liittyvää workshopia 30. Niin se liittyy myös tähän muuttuvaan tilanteeseen maailmalla ja työelämän muutokseen, että kuinka se sitten nämä johtamiskulttuurin rakentaminen ja sitten lainsäädännön tietty joustamattomuus, niin saadaan sitten yhteen. Ja sitten on kirjojakin tässä kirjoitusmuodissa ja noista
mentorimaailmasta, josta toi kirjan nimikin vähän viittaa, niin siitä tullaan myös kertomaan lisää, mutta jos jo päivän laitatte sinne ylös itselleen, että tulee kutsu julkistustilaisuuteen kauppakamarin tiloihin 10.11, niin siellä David Clutterbuck ja tässä kohtaa nyt allekirjoittanut, niin pitää sitten pientä presistä tuosta mentoroinnin maailmasta. Ja. Mitäs me nyt niin kuin tässä kohtaa... Meidän pitäisi nyt laittaa oikeastaan se... Itse asiassa, että mä tässä totesin, että me ei nyt sitä laiteta. Puolia, mutta yksi tärkeä kysymys, johon mä niin kuin haluaisin antaa tässä kohdassa nyt ihmisille, vaikka toi kuva on taulussa, niin kysymys nyt 30 sekuntia aikaa siihen, että kirjaa itsellesi jokin konkreettinen asia, mitä ryhdyt tekemään, jotta omassa ryhmässäsi palautekulttuuri kehittyy. Joo. Tämän webinaarin herättämien ajatusten nojalta, mitä teet seuraavaksi? Mikä on se fokus, juttu, konkreettia, minkä aiot kokeilla? Nyt vähän aikaa nyökytellään. Puoli minuuttia hiljaista, tulee vielä pari juttua torttakaisin loppuun. Okei, meillä alkaa olla kova tunti. Tunti tässä täynnä, tai eihän tämä mikään kova ollut. Tämä oli helppoa, kun sai tässä istuskella Vesan kanssa kahdestaan rauhassa. Ja Vesa otti hyvän webinaariavauksen 4.1 ja arvosanaksi. Ja nyt sitten voisitte oikeastaan sinne, jos se loppupalautekysely siihen vielä niin kuin tuli esiin, niin me kiitämme tässä kohtaa. Jatkamme ponnisteluita. Ja niin. Pieni vihje vielä, että jos kiinnostaa palautekulttuurikin kehittäminen, niin johtoryhmästä tähtijoukkue kirjassa on tällainen pieni lääkärikirja johtoryhmätautien parantamiseen. Siellä on muun muassa tällaisesta taudista kuin positiivisuus, intoleranssi, naminamiallergia ja vika silmä, jotka liittyy aika paljon siihen palautteen antamiseen tai palautteen antamattomuuteen ja laatuun. Sieltä voi lukea hoito-ohjeita. Juuri näin. Hyvä. Eli tässä kohtaa me lopetamme, ja nyt kun tämä esitys loppuu, niin sitten tulee palautekysely saman tien ruutuun, joka toivon, että täytätte, niin saadaan sitten lisää infoa teidän ajatuksista, ja tuutte saamaan matskut sitten perästä päin sähköpostiinne ja tuon videolinkin myös. Eli me kiitämme. Kun sanon Leppävaara kiittää, niin se viittaa minun sukunimeeni, niin vaan tähän sijaintiin. Kyllä. Kiitos oikein paljon ja täyttäkää, antakaa palautetta. No niin, kiitoksia. Kiitos. Hei hei.